Lämpimästi tervetuloa tänne Kansalaistorin ensimmäiseen yleisöluentoon koskien biokaasua. Ja meillä on Kuusamossa niin on tästä aihepiiristä viime aikoina keskusteltu osana tätä kaupungin uutta kaupunkistrategiaa, niin me ollaan sille kirjattu biokaasutuotannon edistäminen kaupunkistrategiaa vuoteen 2021 mennessä. Tämä on itse on eli Mika Flöyt ja kansanedustajan ehdokas Oulun vaalipiiristä vihreiden listalta ja Kuusamossa kunnallispolitiikassa muun muassa kaupunginhallituksen jäsen ja valtuustossa. Mutta tosiaan onkin vierailulla tuolla Oulussa biolaitoksella ja sitten siellä tapasin tätä Jahotekin asiantuntijaa Ilkka Kovalaisen ja tuli keskustelua, että Kuusamossakin on mietitty, miten maaseudun lannasta ja sitten ihan biojätteestä ja biomassasta sekä ja sitten mahdollisesti yhdyskuntajätevesistä voitaisiin tuottaa energiaa ja ennen kaikkea biokaasua. Kovalainen on tällä alueella asiantuntija ja heillä on tämmöinen laitos niin Oulun seudulla niin, ja tätä asiaa hän on pohtinut ja käytännössä tehnyt, niin hän pitää tästä esitelmää. Ja tarkoituksena on tosiaan, että tämä laitetaan sitten nettiin ja jaetaan tuolla Kuusamon, muun muassa Kuusamossa puhutaan Facebook-ryhmissä tai jossakin muussa, että missä ihmiset, jotka eivät päässeet paikalle. Esimerkiksi MTK on Kuusamon puheenjohtaja, oli erittäin kiinnostunut, hän esitti, että tästä aiheesta olisi hyvä tehdä tämmöinen tilaisuus, mutta hän ei päässyt paikalle ja sitten sanoi muutenkin, että tähän aikaan on maanviljat menossa navettoihin, mutta täällä on kiinnostusta, kun itsekin olin tämmöisessä koulutuksessa, missä pari maatilayrittäjä Kuusamossa harkitsi tätä, niin tämä on ajankohtainen aihe. Mutta pitemmittä puheitta, niin Ilkka, ole hyvä ja aloitan omaan tahtiin, esittelet itsesi vielä tarkemmin ja noin puoli tuntia sitten ja avoin yleisökeskustelu sen päälle. Lämpimästi tervetuloa Kuusamossa. Kiitoksia, kiitoksia. Oikein paljon kiitoksia, että pääsin tänne esittelemään tätä minun lempiaihettani, tätä biokaasutusta. Olen Ilkka Kovalainen ja Jahotek Oy:stä olen ja me ollaan nyt tehty työtä tämän biokaasutuksen parissa useita vuosia ja Kliminkkaa olemme rakentaneet ensimmäisen laitoksen ja sitten valmistellaan tämmöistä laitosverkostoa tähän segmenttiin. Kerron tästä asiasta niin tuotantotalousinsinöörin taustalta, eli en ole kemisti enkä mikrobiologi, mutta olen tässä kehitystiimissä tämmöinen rakentelija ja sitten tuon tiimi koostuu useista eri osa-alueiden asiantuntijoista. Suomussalmelta olen lähtöisin ja Ouluun muuttanut ja voi sanoa, että olen myös osa-aika kuusamolainen, että mulla on mökki täällä Kuusamossa ja vietän täällä paljon vapaa-aikaa ja sitten luonnollisesti, kun täällä on paljon liikkunut, niin vähän sillä silmällä katsellut paikkoja, että kyllähän tänne hyvin biokaasutuslaitos mahtuisi. Tässä kuvassani on havainnekuva tästä Limingan biokaasutuslaitoksen ensimmäisestä vaiheesta. Ja ihan voisin tästä näitä päätoimintoja esitellä. Eli tässä on reaktori. Prosessointihuone on tässä vieressä, valvomu huoltorakennus täällä, kaasukontti ja sähköaggregaatti tulee tänne. Tänne tulee käytännössä vastaanotetaan nämä lietteet ja jätteet. Nämä vastaanottopisteet laajenee, mutta tämä on se ensimmäinen vaihe. Täällä on sitten esireaktori, nestesäiliö ja sitten lannoitevarasto. Mulla on tuossa vielä tarkemmin tämmöistä aluekuvaa myöhemmällä sivulla. Tässä on sitten tuosta Limingan laitoksesta semmoista laajempaa kuvaa ja vähän tämmöistä paikallista ajatusmallia, mihin tämä perustuu. Eli laitos sijoittuu lähelle nelostietä ja parin kilometrin päähän, missä risteää tämä 8T ja 4T, eli tämmöiseen yhteen logistiseen solmupisteeseen Pohjois-Suomessa. Eli tätä tulevaa liikennekaasukäyttöä ajatellen ihanteellinen paikka.
Käytännössä tässä on Temmesjoki, mikä menee nelostien vartta. Tuska on vaan sillä tavalla heissä, ettei ihan tielle näy, mutta on hyvin lähellä tätä nelostietä. Tästä menee Lännentie ja biokaasutuslaitoksesta menee maa-alainen putkisto konepajan rakennuksiin, tilakeskukseen, viljakuivaamoon. Ja tällä hetkellä tämä laitos lämmittää vierestä konepajaa ja tilakeskuksen rakennuksia. Tällä laitoksella on lupakapasiteetti 10 000 tonnia vuodessa ja tekninen kapasiteetti 25 000 tonnia vuodessa tällä ensimmäisellä reaktorilla. Tässä on sitten tämmöistä yleishavainnekuvaa, millä tavalla laitos toimii. Ja meillähän tulee tuo merkittävä osa syötteistä, mitä laitokseen tulee, niin noista puhdistamolietteistä. Ja puhdistamolietteitä, jos ajatellaan, niin tähän Suomessa kertyy märkäpainona laskettuna 1 000 000 kuutiota. Ja nyt viime vuosikymmenenä, mitä on lietteiden laadulle tapahtunut, niin niillä on varsin hyvät arvot, eli näitä haitta-aineet ovat hyvin harvinaisia. Maaseutumaisissa putsareissa puhutaan liki luomuarvoista. Ja tämä puhdistamoliete sisältää energiaa, eli siinä on ihan hyvin metaanipotentiaalia, ei toki esimerkiksi elintarviketeollisuuden jätteissä, mutta hyvin on kaasutettavaa ja sitten sisältää arvokkaita ravintoaineita. Sitten teollisuuden lietteet tällä meidän mallilla, niin ne on lähinnä elintarviketeollisuudesta. Elintarviketeollisuuden tuon syötteet soveltuu biokaasutukseen erittäin hyvin, eli niistä tulee varsin paljon tätä energiaa. Siellä on jopa joillakin semmoisella syötelajilla, niin kuin raspoilla, niin semmoinen boosterivaikutus, että pienikin määrä, kun sinne prosessin kihauttaa, niin se lähtee kuku heilumaan. Eli se on semmoinen hyvä syöte. Kotitalouksista biojäte on biokaasutukseen hyvin soveltuvaa raaka-ainetta ja sillä on kaasun tuottoarvo noin 3-kertainen verrattuna puhdistamolietteisiin. Maatiloilla on sitten kaikki tämmöiset eläinlietteet, peltobiomassat. Nämä soveltuu hyvin. Ja tuommoiset sekaan on pistetty tuolle puhdistamolietteelle niin näitä pilaantuneita pyöräpaaleja, niin se kanssa toimii todella hyvin tässä reaktorissa. Karjan lantaa käytetään jonkin verran ja karjan lannasta on semmoinen havainto, että sen avulla on pystytty huomattavasti parantamaan tuossa biokaasutusreaktorissa sitä mikrobikantaa. Eli se on tehnyt, mikä meilläkin on se prosessi, niin sen laajentanut mikrobikantaa ja tehnyt tämmöistä prosessiin semmoista tukevuutta. Paremmin pysyy pystyssä ja tällä tavalla näin. Tässä biokaasutuslaitoksessa kaksi pääjatkoväylää on kaasu. Ja kaasu jalostetaan Limingassa tällä hetkellä lämmityskaasuksi asti ja hetken päästä sähköksi. Ja nyt valmistellaan parhaillaan tätä seuraavaa investointivaihetta, missä kaasu puhistetaan ja paineistetaan liikennekäyttöön. Ja liikennekäytössä tällä saavutetaan sitten tämmöisen huomattavasti parempi jalostusarvo. Eli käytännössä se on hyvin mielekästä liiketalousmielessä tuon
tälle biokaasutuslaitokselle, mutta samalla sitten tarjoaa hyvät säästöt sitten autoilijalle. Toinen ulottuvuus, mitä biokaasutuslaitoksesta tulee, niin on tämä mädäte. Ja tämä mädäte on jo sellaisenaan käytettävissä orgaanisena lannoitteena pelloille, mutta sitten tämä myös tarjoaa tämmöisiä jalostusmahdollisuuksia niin kuin erilaiseksi lannoitetuotteiksi, kasvualustatuotteiksi, maanparannusaineeksi. Ja sitten Suomessa on jo pitkällä niin myös tämmöisiin teollisiin kohteisiin sovelluksia. Kolme päälohkoa, millä ansaintaa tämän tyyppisessä mallissa rakennella, niin tämän päivän energiahinnalla ja tämän päivän toimintaympäristöllä, niin se jätteenkäsittelypalvelu on se päälohko. Ja jätteenkäsittelynä biokaasutus, kaikkineen esikäsittely- ja jälkikäsittelyprosesseihin, ne edustaa tämmöistä parasta käyttökelpoista tekniikkaa, millä on iso merkitys tässä ympäristöluvituksissa. Eli nyt jos uutta ympäristönsuojelulakia tarkastellaan, niin jos ei edusta tätä niin sanottua PAT-ratkaisua, niin luvittaminen vaikeutuu. Eli tämä kilpailee tämmöisen aumakompostoinnin kanssa, mutta sitten myös on vielä niitä paikkoja, missä nämä eloperäiset jätteet laitetaan kaatopaikalle, ja sehän on käytännössä kiellettyä niin ensi vuoden alusta alkaen. Jätteenkäsittelypalveluna niin lisäarvon moneen muuhun tuo, niin että tässä lannoitetuotteiden lisäksi tätä hyödynnettää energiana, niin että voi sanoa, että jätelain hierarkiassa tämä on heti parasta mahdollista jätteen synnyn ehkäisyn jälkeen. Sitten tämmöinen kustannustehokkuus, jos tarkastellaan uusilla säännöstasoilla ja otetaan sen verran ennakkoa, niin että mitä nyt on niin kuin valmistella näitä säännöksiä ja kiristyksiä, niin edustaa niin kuin ekotehokkainta ja kustannustehokkainta malleja. Eli jos kompostointiin verrataan, kompostoinnissa energiaa jää talteen ottamatta ja sitten lisäksi kompostoinnista aiheutuu kasvihuonekaasuja. Poltto on yksi semmoinen tapa, mikä on lietteiden osalla niin saanut niin kuin jonkin verran jalansijaa Suomessa, niin siihen sitoutuu huomattava määrä energiaa, eli ekotehokkuus ja kustannustehokkuus ei ole tällä mallilla. Tämä Jahotekin biolaitos on suunniteltu suomalaisiin sääolosuhteisiin. Jos Saksaa verrataan, niin täällähän on talvella pakkanen ja tätä valkoista maassa, tästä on semmoinen hyvä laitoskäyttöönottotilanne, niin että saksalaisen laitoksen käyttöönottoja tuli pistelemään laitosta käyntiin ja sattui tämmöinen yli 20 asteen pakkanen, ja kun se aamusella hotellista tuli, niin se totesi, että eihän täällä voi mikään toimia. Ja lähtökohtaisesti, jos tänne syvällisemmin menee, niin eihän siellä niissä keski-eurooppalaisissa malleissa niin eristevahvuudet ole tätä luokkaa. Ja sitten on suunniteltu pitkälti niihin saksalaisiin ympäristöihin, että siellä on tämmöinen varsin korkea syöttötariffi, niin niitä kiukutetaan niin sähkökoneina. Sähkökoneina ja siinä toimii niin hyvin. Meillä on sitten ollut tuossa ennen tätä investointivaihetta mahdollisuus kierrellä paljon näitä kohteita maailmalla ja rakenneltu kehitystiimiä, ja kehitystiimissä on hyvin tämmöistä tutkimusosaamista ja ollaan pystytty niin tuomaan niin tämmöisiä uusia ratkaisuja tähän mädätykseen. Ja jos tätä reaktoria ajatellaan, niin hyvin perinteiseltä näyttää, betonielementeistä rakennettu, mutta prosessiin sisältyy innovaatioita. Eli tämmöinen biologinen ajotapa on yksi. Ja tässä ollaan niin onnistuttu niinkin hyvin, että kun reaktoriin laitettiin lämmöt, niin saatiin biologinen prosessi metaanin tuotanto päälle 3 viikossa, kun se normaalilla mallilla menee 2-5
5 kuukautta, jos sitten lähtee äkki pukkimaan, niin menee äkkiä puoli vuotta tai vuosi. Ja tämä on niin yksi semmoinen meidän mallin niin tuota kilpailuitu. Eteenpäin asia etenee sille, että kaatopaikka-asetus 16 vuoden alusta tulee aiheuttamaan minun käsityksen mukaan niin investointiaalon tänne biokaasutuspuolelle ja sitä tukee sitten aumakompostointien luvituskäytäntö, eli nyt on jo nähtävissä, että tuon kielteisiä päätöksiä on tullut aumakompostointeihin taikka sitten päätöksiä, missä pyydetään valmistelemaan kompostointiprosessia suljetuksi. Ja kompostointiprosessi, jos muutetaan suljetuksi, niin silloin kustannustaso nousee jo yli mädätyksen. Eli tällä on niin kuin ihan siinä mielessä ihan hyvä kilpailukyky. Kaiken kaikkiaan lainsäädäntö, valmisteilla oleva lainsäädäntö pitkälti tukee biojalostamisen edistämistä. Eli onhan se tietyllä tavalla tämmöistä hölmöyttä jättää näitä raaka-aineita, niin kuin arvokkaita raaka-aineita hyödyntämättä. Toki haasteitakin niissä on, eli kyllä lainsäädännöissä on nähtävissä se, että öljyteollisuus loppaa kovasti tätä öljyperäisiä tuotteita ja sitten teolliset lannoitevalmistajat niiden tuotteita. Eli voisi sanoa, että tuossa niin ympäristökorvausjärjestelmissäkin niin vähän vaikuttaa silleen, että on siellä tuo kemiallisten tuotteiden tekijät niin kuin pystyneet loppaamaan niitä niin kuin hyvin, mutta kyllä tilaa lähtee tähän hyvin syntymään. Liikennekaasu käyttäjän näkökulmasta niin säästää kukkaroa ihan kivasti. Bensiiniauto, jos muutetaan kaasulle, niin säästö on noin 50% polttoainekustannuksista. Dieselin osalta säästö on 15-20% polttoainekuluissa. Mutta tuossa on huomioitava nyt, että Euro 6 normit kun astuvat voimaan, käytännössähän ne on jo tietyllä osin niin tyypittämisesti jo voimassa, mutta dieselin valmistuskustannukset nousevat, eli alkaa vaatimaan tämmöisiä, että millä tavalla saadaan päästöt niihin arvoihin, niin lisää investointeja, AdBlue-järjestelmää ja AdBlue-järjestelmän lisäksi niihin liittyviä kuluja. Eli tämä kilpailukyky on parantumassa. Muutokset henkilöautoon on 2-2,5 tonnin paikkeilla. Muilta osin biokaasu on silleen hyvä tuote, että siinä tulee vielä noiden äskeisten säästöjen lisäksi myös semmoista tulevaisuuspotentiaalia ja se tulee pitkälti tästä euromääräisesti niin tästä korkeaoktaanisuudesta. Eli jos näitä moottoreita ja välityksiä, puristussuhdetta lähdetään viilaamaan ja optimoimaan kaasuautoille, niin edelleen energia- ja kustannustehokkuus paranee. Kuorma-autopuolella tässä on hyviä esimerkkejä, niin että Volvo ja Scania on esimerkiksi niin jo suunnitellut näitä kaasupuolelle soveltuvia moottoreita ja siellä on sitten niin tulossa tuohon raskaan liikenteen puolelle niin kilpailukykyisiä ratkaisuja. Dieselautoon verrattuna, niin että dieselauto, jos normikulutuksia vertaa, niin normikulutusten ulkopuolelle tulee tämmöistä pakkasella käytön aikaista vepaaston käyttöä, niin tätähän ei biokaasussa tule. Niin siellä on nyt Helsingissä taksiautoilijat arvioineet kuukausittaiseksi säästöksi niin 350 € per kuukausi. Eli takseihinkin niin hyvä vaihtoehto. Muilta ominaisuuksilta niin verrattuna polttoaineisiin niin hyviä arvoja on nämä myrkyttömyys. Sitten säilyvyys on parempi polttonesteisiin nähden. Ja sitten kaasua on hyvä siirtää, että siitä ei sanottavasti muodostu hävikkiä. CO2-arvoiltaan tämä on käytännössä lyömätön. Että jos verrataan näitä saksalaisia tutkimuksia, niin siellä näissä tutkimuksissa
jätepohjaisilla raaka-aineilla hakataan nämä vedyt, sähköt ja muut biopolttonesteet. Eli laskentajärjestelmä on sellainen, että lähtökohtainen 100-prosenttinen biokaasukäytön CO2-päästöt on nolla, mutta jos käytetään näitä jätepohjaisia syötteitä laitoksessa, niin se voi mennä jopa 150 miinukselle. Lannoitetuotteissa meillä on nyt starttivaiheessa orgaaninen nestemäinen lannoite, eli tämän prosessin jälkeen, kun prosessissa on energiaa, tämä kaasutettu talteen, niin käytännössä on, tämä muuttuu entistä nestemäiseksi tämä mädätejäännös. Tämä levitetään pelloille ja toimii sillä tavalla lannoitteena. Jatkossa on jatkojalostusta tulossa sillä tavalla, että tulee jakautumaan niin kuin useisiin eri lannoitetuotteisiin, kasvualustatuotteisiin ja mahdollisesti myöhemmin teollisiin sovelluksiin. Orgaanisena lannoitteena tässä on lannoitevaikutuksen lisäksi maata parantava vaikutus, eli tämä vilkastuttaa tätä pieneliötoimintaa. Sitten monissa tutkimuksissa on päästy parempiin satovaikutuksiin. Tämä vähentää eroosiota ja sitten lietelannan, niin raakalannan levitykseen nähden, niin tämä prosessi poistaa merkittävässä määrin tämän hajun, eli tämä on varsin pieni tämä mädätejäännöksen haju. Että tuolla Haapajärvellä oli tämmöinen käytäntö, että kun on lannan levitysajankohta, niin tulee ennakkoilmoitukset, milloin lanttaa levitetään. Ja sitten kun mädätys, biokaasutuslaitos tuli, niin alkavat ihmiset kyselemään, että milloin se on se lannan levitys, niin sitä tuumattiin sitten, että nämä on jo levitetty. Eli ei havaittu tätä. Ja Suomussalmelta Markus Moilanen käytti hyvää ilmaisua, että voi sitten vaikka tähän ihan vaimon suuttumatta lähelle niin kuin talon seiniä levitellä tätä, että se on siinä mielessäkin niin hyvä lannoite. Hygienisointi poistaa rikkaruohon siemenet, kukkakaurat, taudinaiheuttajat ja bakteerit. Eli tässä on näitä taloudellisia vaikutuksia tulleet lannoitesäästön kautta ja sitten satoisuuden noston kautta. Lannanlevitys edetään kielletty. Se on nyt jo kielletty. Sehän on saanut suorassa äänestys. Kyllähän se... Niin kuin... Kyllä se saa. Niin, näille kalteville pelloille, on... mutta sitten just tämän kautta, niin siinä voisi olla mahdollisuus, että sitä saattaisi jollakin tavalla toteuttaa sitä biokaasuprosessin läpikäynnittävältä. Kyllä ihan totta, niin että jos 1.4. voimaa astuvat asetukset niin rajoittaa, mutta ei poista. Eli siellä on just semmoisia ikäviä piirteitä, että nythän jos tätä mädätettä levitetään, niin nehän mullataan perään, niin kyllä tässä ollaan eriarvoisessa asemassa, että jos teollisia lannoiterakeita voi heitellä sille kaltevalle pellolle ja sitten sadehuut tuonne jokeen, niin se on laillista. Eli on täällä paljon parannettavaa näissä säännöksissä, mutta kyllä se lähtökohta on sillä tavalla niin, että millä tavalla me ollaan otettu vastaan muuttuvat ympäristökorvaussäännökset ja sitten nitraattiasetus, niin kyllä me tehdään kovasti tämän jatkojalostuksen suhteen töitä, että tehdään niistä pitemmälle jalostettuja lannoitetuotteita. Ei tämä sitä kiellä. Mutta tuon ympäristönäkökulmilta, niin tämähän on todella arvokasta ravinnekierrätystä. Yhteiskunta on monilla toimilla liputtanut sen eteen, että ravinnekierrätystä edistetään ja sitten toisilla kiristyvillä säännöksillä sitä kyllä kieltämättä aika paljon myös hankaloitetaan, mutta nyt jos fosforin osalta ajatellaan, niin
fosforin luonnonvarathan on käytännössä loppumassa ennen öljyä. Eli tämäkin on tärkeää ottaa talteen. Sitten typen teollinen valmistus on taas niin hyvin hyvin päästöjä, hyvin paljon tuottaa päästöjä ja vaatii energiaa. Nytten fosforin osalta niin tämä teollinen fosforin valmistus niin sehän on aiheuttanut vesistöihin niin kuin valtavat määrät vuotoja, että kyllä nämä väittäisin silleen, että niin kuin fiksusti toteutettuna niin me pystytään hyvin hyvin ekotehokkaaseen ja kustannustehokkaaseen ratkaisuihin tällä kierrätyslannoituksella. Eihän ole niin kuin viljelijänkään etu se, että lannoitteet laitetaan sillä tavalla, että ne lähtisivät tuonne vesistöihin ja muuhun, vaan nehän pitäisi sinne maahan istuttaa ja mullota perässä. Että se on vähentynyt tuo maatalous. Se on vähentynyt koko ajan. Se on vuosittain monta kymmenä ollut. Se on valitettava kehitys. Mutta mikä tulee ja niitä jatkaa? Tämä on valitettava kehitys, mutta kyllä niin tämä biokaasutuskin on yksi semmoinen niin mahdollistaja, että täällä on monta semmoista näkökulmaa, niin että mitä, millä tavalla pystyisi maatalouden energiaomavaraisuutta lisäämään ja sitten kokonaiskilpailukykyä energiaa ja sitten tämän lannoitteiden kautta niin nostamaan. Juuri kuten hän sanoi, että meillä on pyritty kaupungissa pyritään löytämään ratkaisuja, että saataisiin uusia jatkajia maatiloille ja sitten just tämä lantakysymyksen ratkaisemiseen sillä tavalla, että voisi ottaa biokaasua siitä ja Kuusamokin tulisi tulevaisuudessa biokaasuverkostot ja sitten valtioneuvosto tekisi päätöksen, että biokaasu näitä pieniä ja suuria niin tuotantoyksikköjä tulisi Suomeen kattavasti niin, ja sitten ruvetaan asetuksella, että olisi biokaasutankit joka bensa-asemalla, niin maanviljelyksen kautta niin saisi lisätuloja ja sitten myös polttoainetta ja sitten meillä olisi myös huoltovarmuus kasvaisi, jos autokannan muutos voitaisiin toteuttaa ja ajaa omillaan sitten biokaasutuotteilla. Elikkä, ja sitten samalla vähentää, niin kuin tässä kerrottiin, niin tätä vesistökuormitusta, mitä tulee myös maaseudulta. Nykyisin tulee näitä naletoita, jos on 70 sattaa, niin se on ihan niin kuin 3 kohdalla. Hän tulee, niin sehän tulee paremmat syystä. Se on nämä vanhat navetat, ne on huono syystä. Joo, no... Niissä on huonot ne vettä. Joo, no siksi just näin, niin kun mä kannatan, että tulee näitä, tulisi tämmöiselle mikrotiloille ja tämmöiselle pienille tiloille, että jos tekisi yhteistyössä, niin investointi tukea paremmin tämmöiselle biokaasutusyksiköille. Että voitaisiin toteuttaa vanhoja, mutta ennen kaikkea uusia niin, laitoksia, niin tämmöisiä ratkaisuja. Ole hyvä jatko. Tässä nimenomaan tässä uusissa hankkeissa niin tuon kaikista parastahan on aina niin valmisteluihin päästä mahdollisimman hyvissä ajoin. Eli siinä pystyy niin miettimään niin sijaintia järkevämmin ja toimintamallia niin järkevämmin. Että. Mutta tuon tulevaisuuteen päin, niin minkälaisia asioita niin on niin näköpiirissä, niin nythän tehdään niin näihin jätteisiin ja näihin mitä mädätyksessäkin hyödynnettä, niin valtavasti sitä tutkimustoimintaa. Eli kyllä on nähtävissä, että tämmöinen älykkämpi jalostus tulee, eli esikäsittelyt on tänä päivänä, niin kuin voi sanoa, että perinteinen suomalainen biokaasutuslaitoksen esikäsittely keskittyy pakkauksen purkamiseen. Ja minun mielestä se asia pitäisi hoitaa siellä lajittelun päässä pois, eli sinne ei varsinaisesti niitä pakkauksia tehtäisi, vaan fiksu ja esikäsittely on tämmöistä jalostamista, alustavaa jalostamista ja sitten fraktioimista, jakamista, ottamasta näitä arvoainesosia talteen ja sitten tulevaisuudessa osa menee biokaasutusprosessi, osa toiseen biojalostamismalleihin. Että nyt jos esimerkkinä niin kun otetaan niin elintarviketeollisuuden jätteet, niin elintarviketeollisuuden jätteissä luussa on arvoosia, rasvoissa on arvoosia ja sillä tavalla usko, että tämä puoli kehittyy.
biokaasutus, vaikka on tämmöinen niin kuin erittäin vanha keksintö ja kehitysmaissa käytetty pitkän aikaa, niin siinäkin on paljon kehitettävää ja siinä niin kuin uskon tämmöisen niitä niin kuin mikrobiologian kautta tulee reaktorit entistä tehokkaammaksi ja ne tulee tuottamaan enemmän tätä metaania. Ja loppujalosteissa niin on nyt selvästi niin kuin nähtävissä, että nämä lannoitetuotteet tulee jalostumaan fiksuiksi täsmälannoitteiksi. Ja se onnistuu hyvällä jalostustavalla ja sopivia lisäaineita liitetään näihin näissä jälkiprosesseissa. Eli näistä pystyy kasvattamaan tämmöistä todella arvokkaita lopputuotteita. Mädätin jäännöksenä tämä arvo on niin kuin pienempi, mutta sitten saavutetaan tämmöisiä parempia niin kuin lopputuotteita. Meidän malli on viedä tätä laitoskehitystä siihen suuntaan, että laitokset saadaan pienemmällä käsittelykapasiteetilla kannattavammaksi. Eli mahdollistetaan tämmöisiä kuntakohtaisia, aluekohtaisia, pienempiä laitoksia, mitkä soveltuisi tänne pohjoissuomalaisiin olosuhteisiin. Politiikan puolelle niin tämmöisiä viestejä, kun tässä on tilaisuudessa on tämmöinen poliittinen leima, niin haluan tuoda semmoisen niin näkökulmaa, että nythän biokaasu on laskettu kustannustehokkaimmaksi tavaksi tiputtaa liikenteen päästöt. Eli Suomen tekesiä vastaava organisaatio Vinnova on Ruotsissa laskenut ja lähtökohtaisesti se on vaan niin yksinkertaista matematiikkaa, että jos ajatellaan niin pellolla olevia biojätteitä, niin niistä saa liikenne-energia kilometrejä enemmän kaasuna kuin nesteenä. Ja ero on huomattava. Suomessa sitten laki biopolttoaineiden käytön edistämisestä liikenteessä niin on sikäli hassu laki, että se ei anna sitä seuraamusmaksuta, että tukimahdollisuutta kaasuille, vaan se toimii vain näille biopolttonesteille. Laissa sanotaan ja määritellään biokaasun arvo, eli minkälainen energia-arvo tällä biokaasulla on kiloa kohti, mutta kun laskentajärjestelmä perustuu tullin rekistereihin, niin tätä rahallista hyötyä ei biokaasutuslaitokset saa. Nyt kun on tämä buumi päällä näissä biojalostamoiden rakentamisessa, niin biojalostamot tehdään kannattavaksi tällä kyseisellä lailla. Ja kannattavaksi tulisi myös biokaasutuslaitokset, jopa tämmöiset purkkimaksuttomat, jos tämmöinen painovirhe paholainen tästä laista niin korjattaisi. Ravinnekierrätykseen on niinku kovat paineet ja halutaan, yhteiskunta haluaa, mutta silti tämä henkilö tässä kertoi, niin lainsäädäntö ei aina mene siihen suuntaan, mikä edistäisi tätä ravinteiden kierrätystä. Eli kyllä näitä lainsäädännön painovirheitä on hyvä korjata. Toinen taas, mikä on laajempi ongelma, niin hajautetussa biojalostamisessa kuin näissä energiaratkaisuissa, niin pohjimmiltaan suuria yrityksiä tuetaan monessakin mielessä niin kuin enemmän mitä näitä pieniä. Ne olisivat monesti eko- ja kustannustehokkaita ratkaisuja, mutta aika paljon vaan sinne on piilotettu näitä suurkapasiteetin niin kuin pykäliä. Ja yksi keskeisimmistä on tietysti päästökauppa ja sitten jakeluvelvoite. Lain puolella on nämä miljoonan litran rajat ja näitä on verotuksessa ja monissa keinoissa. Ja sitten julkinen mielipide on sitten silleen, että hajautettuun näihin pienempiin hankkeisiin, niin että ne pyörisi niin kuin avustusten varassa, mutta kyllä se vaikuttaa tämä totuus olevan toisenlainen.
kiitoksia. Mulla on tämmönen lyhkene esitys. Taisi kyllä menikö jopa tämä aikakin 10 minuuttia yli, mutta... Mutta tämä on teidän laitos tässä tämä. Tämä on meidän laitokselta kuva. Onko se tarkoitus, että kuskusta kuljetetaan kaatopakkojätteet kaikki tuonne Oulukseen, mutta biokaasulla? Ei tällä hetkellä ainakaan kuljeteta. Sehän musta kuuluu. Että sinne viedään, kun mehän pannaan kaikki muovit, talousjätteet, kaikki pienemmät. Siis se on nyt, ei usko sitä mätäneen missään vaiheessa. Tällä hetkellä ne ajetaan kaikki Kuusamosta tämä jäte niin polttolaitokselle. Eli se ei mene tuonne Oulu sinne Uskon biojäteasemalle, vaan se menee sinne polttolaitokselle. Että henkilökohtaisesti kannattaisi sitä, että Kuusamoon tulisi tämmöinen biokaasulaitos, mihin voitaisiin kerätä tätä aluetta niin biojäte ja biomassa ja sitten mahdollisesti niin eri maatalousyksiköistä lanta. Ja sitten, että olisi toivottavaa, että tämmöinen, olisiko se kaatopaikan yhteyteen, mutta sitten toinen vaihtoehto, että se olisi tuon vaikka Torangin uudistamon yhteyteen, jos se tulisi jonnekin Mäntyselkään tai jonnekin. Ja sitten, jos tulee Rukalle erillinen, henkilökohtaisesti katsottu, että se on yhteinen yksikkö, mutta jos Rukalle tulee erillinen ja jätevesilaitos, niin siihen yhteyteen sinnekin tulisi biokaasutuotanto. Ja sen Pohjois-Kuusamon maatilojen lanta voitaisiin biojäte ja biomassa ajaa sinne. Elikkä, mutta tällä hetkellä menee biojäte menee tämän muun jätteen mukana Oulun polttolaitokselle, tämmöiselle ihan energiapolttolaitokselle. Eikä periaatteessa se menee hukkaan silloin. No joo, meni miten. Että niinku, se menee hukkaan niinku tästä biokaasuprosessista. Mutta kun tavallisella järjellä me ajateltuna, niin eihän ne voi maatua eikä missään vaiheessa pakkustautua eikä käydä ne jätteet. Mitä se saa nyt tuonne kaatopaikkajätteisiin? Niin, no niinku jos normaali jätteistä puhut, niin kyllähän niillä menee todella pitkä aika niinku jollakin muovipussilla ja tämmöisillä, niin menee todella pitkä aika. Tässä eloprässissä on sanonut tuosta käyrän kaatopaikasta, että miten se sitten huomattiin vasta 10 vuotta, se 10 vuotta niin se kaatopaikka sitten vasta lyhyin tyyliin. Niin se oli vähän 10 vuotta vuodessa, kun mä katsoin sitä touhua, kun menin töissä sitten. Kyllä se aika törmätä homma. No. Sitä kyllä jaksanut ymmärtää semmoista hommaa, että 15 vuotta sitten, että Suomessa on sitä. Meillä käytännössä on toiminnassa aina puutteita valitettavasti ja yllättävilläkin sektoreilla. Siinä kohtaa oli paha. Lähtiin melkein keskelle kyllä. Tässähän näiden mätänevien jätteen osalta on Suomessa tilanne, että jos se muutetaan liikennepolttoaineeksi, niin sillä pystyisi miljoonaa autoa ruokkimaan liikennekaasuna. Miljoona autoa suomalaisen keskimääräisellä ajosuoritteella. Ja nyt puhutaan tämmöisestä jätepohjaisesta raaka-aineista. Voitko luetella ihan yksityiskohtaisesti, että ihmiselle tulee tietoa? No käytännössä tähän tuon maatalouden lietteet ja tämmöinen jätepohjaiset tuon peltobiomassat, niin on noin 800 000 autoa. Ja sitten nämä puhistamolietteet ja kerätyt biomassat ja elintarvikepuolen syötteet noin 200 000 autoa. Ja mulla on semmoinen käsitys, että se on muodostunut tämmöisestä kenttätyöstä, kun on kiertänyt elintarviketeollisuutta ja tätä aluetta läpi, että tämä määrä olisi kuitenkin suurempi. Sitten kun näitä kasvustekniikoita on myös semmoisia, millä pystytään synteettisellä biokaasutuksella pystytään esimerkiksi kaasuttamaan näitä puuperäisiä jätteitä, niin niiden jätepohjainen potentiaali on isompi, mitä näiden mädätystekniikalla tehtäviä. Eli jätteissä piilee iso ratkaisu. Ja tätä ei Helsingissä sisäistetä. Toki on siellä asiantuntijat, mutta ehkä tätä ei ole
tällä tarkkuudella niin kun, tota, käyty niin silloin läpi, kun on mietitty näitä linjauksia biopolttonesteisiin? Sitten näissä jalostamisessa muutenkin niin on, että siellä on niin selkeä suosiminen niin nesteisiin. Ja kyllä mä näen sen tämmöisenä, että öljy-yhtiöt ovat pystyneet niin loppaamaan ja sitten biokaasutusala on esimerkiksi tämmöinen sirpaloitunut ala, niin, ja tällä pienellä sirpaloituneella alalla niin on monta järjestöä, niin niillä ei ole semmoista yhteistä viestiä. Ja nyt viikolla kiertelin läpi useita laitoksia ja siinä sitten mietittiin tämmöistä yhteisen viestin lähettämistä. Eli tämä olisi tota, niin kuin järkevä tapa. Ruotsin biokaasutusyhdistys laski, että jos Ruotsi täyttää tämän liikenteen päästöjen tiputtamisen näillä biokaasuilla, niin Ruotsi muodostuu siihen jalostusketjuun 60 000 uutta työpaikkaa. Ja puhutaan tästä yhdestä pienestä mädättämisen biokaasutuksen osa-alueesta ja siihen rinnalle muu biojalostaminen. Jenkeissä taas on ennusteet, että nämä biokemikaalit tulevat lähivuosikymmenen nousemaan 10% markkinaosuuksia. Tämä on semmoinen potentiaalia täynnä oleva alue ja puhtaasti jo jätepohjaisissa on tämmöinen potentiaali ja sitten taas luonnonvarojen järkevällä käytölläkin niin sitten pystytään kuitenkin niin näkisin sillä tavalla, että tämmöisellä järkevällä jalostamisella niin tuottamaan niin kuin, tota, kestäviä hyviä ratkaisuja, että tuohon tulisi semmoisia, kyllä nämä työpaikat on semmoisia turvallisia alueita asuttuna pitäviä, eli vaikutukset tulee laajalle tänne haja-asutusalueelle, missä taas on niin kuin, vähemmän näitä työmahdollisuuksia.